Joo, eli taas niin kuin muissakin nauhoitteissa siellä alhaalla, niin tuolla näkyy nyt taas se meidän kyselylinkki, joka pääsee tosiaan tuonne aika kesäkuun loppuun asti täyttää, jos joku siellä katsoo tallennetta ja QR-koodiakin myös. Tämä esitys perustuu aika moneen lähteeseen. Siellä on kaupallista toimijaa Anderseni, Markus Napsilta, pitkä kokemus aurinkosähköjärjestelmistä. Sitten tuolla on noin 2 Kuismasen Mikon kehittämishanke ja sitten Läderbergin Vesan työtä on taustalla ja sitten toki meidän omia taustatutkimuksia ja sitten tuolla on vielä tuo Motivan laaja selvitys, joka on 70 sivua ja saman verran maita käyty eri määräyksiä ja tutkimuksia läpi ja äärettömän perinpohjainen selvitys semmoiselta suomalaiselta, sanoisiko Rand Oldmanilta, joka on hyvin paljon tutkinut noita asioita. Suosittelen Lukaseen sen kyllä lävitse, että antaa aikamoisen näkemyksen aihepiiriin. Löytyy Motivan sivuilta kyllä. Tuossa on erinäköisiä asioita niin kuin puhuttu ja nämä samat asiat siellä nytten tulee jatkuvasti esiin, että oikeastaan niin kuin pitää 2 asiaan niin kuin jakaa se työturvallisuus siellä. Et toki on se, että ne on ne rakentamiseen liittyvät asiat, niin kuin Mari tuo puhuu, että se on sitten ennaltaehkäisevää työtä. Mutta se ei ole pelkästään sitä ennaltaehkäisevää työtä, vaan sitten kun tekin pääsette sinne varsinaiseen tilanteeseen ja noita löytyy, että kun ne kotiläksyt on hoidettu kunnolla ja se ennaltaehkäisevä työ on hoidettu kunnolla, niin sitten taas se palotilanteessa se asioiden hallintakin on varmasti niin kuin turvallisempaa ja helpompaa ja määrätietoisempaa. Ja toki sitten kun mennään sinne tilanteeseen, niin siellä on niitä jännitteistä aiheutuvia asioita, työturvalliseen tulevaa riskiä, sammutusvaikeuksia, siellä on paljon tällaisia asioita niin kuin olemassa. Niin kuin tuossa nyt näkyy esimerkiksi tuossa sähköiskuvaarassa, niin siellä saattaa olla niin kuin erinäköisiä jännitteitä, että jos me mennään sitä mökkiä sinne keskelle mettää sammuttaa, niin siellä on akustojännitteitä, löytyy tuollaisia 12, 24, 48, eli tämä luetaan niin sanotusti pieni jännitteeseen. Mutta siellä on toki sitten se akusto, että vaikka sä sitten lyöt sen pääkytkimen niin sanotusti kiinni, niin siellä akkukaapeleissa on hyvin paljon energiaa, ja jos tuommoisen esimerkiksi, jos me puhutaan jokaisen meidän auton akusta, ja jos älkää nyt vaan menkö tekemään, mutta jos jokainen teistä lyö sen miinuksen ja plussan väliin sen kiintoavaimen ja auton akku on 12 volttia 60 amperituntia, niin sieltä tulee semmoinen 600 ampeerin niin kuin oikosulkuvirtaa ja se varmasti tekee sille avaimelle jotain erityisiä toimenpiteitä ja valokaari tulee ja metalli lentää. Ihan niin kuin palotilanteessakin, niin se ensimmäinen asia oikeastaan, missä sitä voi havainnoilla, että nyt kaikki ei ole ehkä oikein, on, että kun jossain valokaarta näkyy kipinää iskee. Ja se nyt pätee sitten ihan mökkijärjestelmään tai sitten tämmöiseen verkkoon syöttävään järjestelmään. Mökkijärjestelmissä yleensä ne on yksivaiheisia, mutta saattaisi olla jossain isommissa mökeissä jopa 3-vaiheisiakin järjestelmiä. Sitten me ollaan näissä verkkoon syöttävissä, eli tämä oli nimenomaan se järjestelmä, jossa niin kuin meillä on se, ollaan tässä vaikka keskusta-alueella omakotitalon katolla se vähän laajempi järjestelmä. Ja niissä, niin kuin toi Petri sanoi tuolla aikaisemmin, niin tyypillisesti ei ole akustoa, vaan meillä on paneeleita siellä mukana. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että kun paneelit, tai siis otetaan pääkytkin auki, jännitteet pois, niin silloin se itse inverteri sammuu sieltä ja sähköt poistuu niin kuin sieltä vaihtosähköpuolelta ja se laite sammuu, mutta tasasähköpuolelle ja kaapelit. Sitten jos meillä on tämmöinen akustollinen järjestelmä, mikä tuossa esimerkissä niin vähän tulee myöhemmin eteen, niin siellä sitten se tilanne muuttuu jo vähän eri tavalla. Mutta jännitteet voi periaatteessa olla tuolla tasasähköpuolella ihan samoja. Sehän me ollaan tässä monasti todettu, että
piiristä nyt, kun vaikka ne inverterit on sammutettu, niin virta siellä katkee, eli se virtapiiri ei ole enää suljettu, mutta kaapeleissa on nimenomaan sitä jännitettä siellä olemassa vielä. Ja siellä ei niin kuin tuommoisissa, varsinkin jos puhutaan pientalojärjestelmästä, niin siellä ei ole sellaista kytkintä, millä se tasasähkö voitaisiin katkaista. Se käytännössä menee ne kaapelit tämmöisessä omakotitalossa niin aina sinne inverterille asti. Sitten näistä laitteiden sijainneista tulee aika paljon niin kuin sähköisessä mielessä, eli se inverteri voisi olla sisätilassa, esimerkiksi omakotitalossa, autotallis, varastossa, jossain piharakennuksessa, tai sitten se voisi olla siellä ulkoseinällä. Isoissa rakennuksissa, esimerkiksi jos mennään vaikka Porissa puuvillan katolle, niin se voisi olla myös siellä ulkona ihan samalla, koska siellä on paljon niitä kytkimiä. Silloin jos se on ulkona, niin hyvä siinä on se, että sinne rakenteiden sisään ei mene niitä tasasähkökaapeleita ollenkaan. Että me saadaan inverterit sammuttamalla, kun ne on katolla tai ulkona, niin me saadaan eristettyä ne tasasähkökaapeleiden jännitteessä toisaalta sinne talon ulkopuolelle. Rakenteissa olisi periaatteessa vähän turvallisempaa työskentelyä. Sitten meillä on näitä merkintöjä, eli tasasähköstä pitäisi olla merkintää, ja sitten siitä aurinkosähköjärjestelmästä. Sijaintimerkinnät olisi tärkeitä, koska näähän ei nyt, varsinkaan pientaloissa, niin niitä ei ole kovin paljon merkittyjä, tämmöisiä kohdekortteja ei ole olemassa. Hätäseispysäytykset saattaa olla vähän sinne päin ja sitten niin kuin kulkureiteistä nyt sinällään ei ole välttämättä aina ihan tietoa. Isoissa kohteissa niin kuin kohdekorttien kanssa, niin nämä olisi syytä kyllä olla kunnossa. Sitten toki, että miten te oppisitte ne tunnistaa ja tilanteet niin kuin pelaaja työturvallisuuteen on niin kuin hirveän paljon siellä olemassa niitä asioita. Ja jos nämä olisi pelkästään aurinkosähköjärjestelmän kannalta, niin kuin te työskentelisitte siellä, niin se olisi varmaan aika helppoa, mutta kun nämä ei ole todellakaan ainoat asiat siellä, että teillä on aika paljon muitakin asioita huomioitava. Näistä asioista, mitä tässä, niin mä en ihan hirveästi aio sanoa, ainoastaan sen, että niin kuin rakennuksen omistajan ja haltijan tosiaan ja sekä sen rakentajan velvollisuus olisi huolehtia siitä, että silloin kun teillä tulee se niin sanottu työtilanne sinne kohteeseen, niin me oltaisiin se oma tonttimme hoitanut kunnossa. Siellä on toki pelastuslaissa ja sitten Mari käsitteli tätä niin kuin jo vähän enemmänkin siinä, niin en ota siihen nyt tässä kohtaa sen enempää kantaa, mutta tässä. Mutta tässä on nyt lainsäädäntöä tuosta sähköturvallisuusmääräyksistä, täältä niistä kaapeliväreistä oli jo vähän puhetta, mutta tässä nyt on enemmän merkinnöistä, eli ensinnäkin jossain vaiheessa sanoin siitä tasasähkökaapelista, eli siellä niissä rasioissa ja muissa pitäisi olla merkinnät siitä, että siellä on helpompi teidän havainnoida niitä. Ja sitten kunnossapitomielessä ja muissa, niin siellä pitäisi olla itse asiassa vaihtosähköpuolella myöskin tällaisia merkintöjä. Eli kaikissa niissä rasioissa tämmöinen merkintä, mikä olisi helppo havainnoilla. Toki sitten täydellisessä elämässä vielä, että jos tulee niin kuin tuohon tontille esimerkiksi mun talon nurkalle, niin näkisi ensimmäisenä tuossa oven pielessä tollasen, niin osaisi tietää, että aha, täällä on tollainen. Koska ne ei ole kuitenkaan aina täällä tien puolella tai voi olla tasakattoa ja ne on siellä piilossa. Tämä kuva meillä oli aikaisemmin jo, eli näissä tosiaan pitäisi olla tollainen merkintä. Tässä on vaan semmoinen inhottava puoli, että toi tuli 2017 määräykseen vasta ja sen jälkeen rakennettuihin järjestelmiin tämä merkki edellytetään olevaksi, eli käytännössä 2018 alusta. Sama pätee tähän tasasähköpuolen merkintään täällä. Eli nämä on semmoisia, mitkä ei varmasti ole sieltä ennen 2017 vuotta olevissa kohteissa. No, tässä meillä on kaksi järjestelmää. Tässä meillä on semmoinen niin sanottu verkkoon syöttävä ja tässä on sitten semmoinen mökkijärjestelmä jossain tuo keskellä metsää. Jos me katsotaan tuonne alalaitaan nyt, niin tuolla näkyy nyt se tasasähköpuolen kytkin
ja tuossa korjaana vaihtosähköpuolen kytkin ja tuossa on tasasähköpuolen kytkin. Ja tuosta kun me väännetään nolla-asentoon, niin tämä laitteisto sammuu ja se ei enää syötä tuonne kiinteistöön sähköä. Ihan sama vaikutus on se, että jos siellä katujakokaapista tai pääkeskuksen pääkytkin niin kuin poistetaan, niin täältä kun poistuu jännite, niin tämä laite sammuu. Tuossa näkyy myös tasasähkökytkin. Jos me tasasähkökytkin tuosta nyt väännetään nolla-asentoon, niin tuossa näkyy ehkä 10 senttiä kaapelia tuohon laitteelle, niin ton välin tasasähkökaapeli jää jännitteettömäksi, mutta tämä kun lähtee, tämä tasasähkökaapeli, joka menee tuonne katolle niille paneeleille, ja nyt me ollaan sisätilassa, niin tästä se menee sitten rakenteiden läpi sinne jonnekin ulos. No, jos me ollaan mökkisähköissä kiinni niin sanotusti mökkipaikassa, niin tässä näkyy aika korkea kaappi esimerkiksi akustoja. No, miten tämä palotilanteessa kestää, tuleeko nämä alas täältä, muuta niin se on tietysti toinen asia, mutta täältähän me ei akun navoista ikinä niitä jännitteitä saada pois. Tässä kuva, niin tuossa alapuolella se ei näy ihan täysin, niin siinä on niin sanottu tasasähkökytkin olemassa, jolla taas niin kuin tänne inverterille, joka näkyy tuossa, niin täältä menee tasasähkökaapeli sinne, niin siltä väliltä me saataisiin pois se sähkö. Tuolla sitten periaatteessa tuossa on tuommoinen pistotulppa, joka se lähtee sitten syötetään pienellä laitteella vaihtosähköä tuonne, niin tuosta voitaisiin toki irrottaa, mutta tärkeää olisi, että tällaisessa sen tasasähkön saa täältä pois kytkettyä, niin täällä varmasti sitten kaikki laitteistot tässä sekä mökissä niin kuin sammuu. Tässä on Läderbergin Vesan esityksestä niin kuin eri tilanteita. Tuossa nyt näkyy se putoamisvaarassa oleva niitä paneeleita. Tämä on tietysti aina sitten vähän se rakennekohtainen, että minkälainen teline meillä on alla. Että jos me nyt vaikka polttokokeen järjestetään, niin meidän täytyisi aina tietää sitten kattomateriaalista, palosta, sen etenemisestä, minkä lailla nämä telineet on kiinnitetty, kuinka hyvin se katto kestää, etc. Kuin nopeasti ne voisi sieltä tulla alas. Mutta jollain tavalla se varmaan on huomioitava, että jos on jonkin aikaa palannut, niin ehkä tuolle alueelle nyt ei kauhean paljon kannata sijoitella mitään elintärkeitä asioita. Miten se nähdään näkyvyysmerkinnät, eli näistähän me nyt puhuttiin jo, ja nimenomaan tuo näkyvyys siinäkin mielessä, että kohteeseen kun saavutaan, niin eihän aina ole tällainen katto, miten me se nähdään. Ihan samalla tavalla Vesalla täällä nimenomaan nämä korostuu vielä ehkä sitten sen, että aurinkosähköpaneeliin ja aurinkokeräimen tunnistaminen, että miten se siellä kohteessa voisi erotella tarkemmin. Aurinkosähköjärjestelmälle ilmoittanut, että siellä on jossain on sellaisia, että niin kuin se, joka ilmoittaa siitä palosta, että sen pitäisi siinä kohtaa ilmoittaa, että onko siellä aurinkosähköjärjestelmää kohteessa. Ei ole varmaan kauhean todellinen tilanne, että joku hädissään soittaa, että talo palaa ja osaa sitten kertoa kaikki asiat, mitä siitä kohteesta löytyy. Että kyllä se jollain muulla tavalla se tieto varmaan pitäisi sitten sinne teille niin kuin tulla. Siellä aikaisemmin jo kysyttiinkin niistä avoimeen paneeliin sammuttamisesta ja muusta, niin tämä on oikeastaan se tieto, mitä me pystytään niin kuin antamaan. Ja korostaisin sitä, niin kuin mitä tuossa Tukesin kanssa jutteluissa olin, niin että siellä on myöskin muitakin kaapeleita, että ei välttämättä ole ainoat jännitteiset kaapelit, vaikka olisi ne aurinkosähköjärjestelmät sieltä pois otettu. Veden johtokyky on toki yksi asia, mikä sitten voi sitä vaaraa aiheuttaa. Sammuttajan etäisyys, eli nimenomaan nämä sammutusetäisyydet täällä, ja sitten se suihkun muoto. Työkalut, kaapelit, eli nämä on sitä toistoa rupeaa tässä vähän jo myöskin olemaan. Ja toi on tuosta saksalaisesta standardista otettu.
Tässä on Tufre Reilandin suosituksia, löytyy tuolta aika tarkkakin selostus, siellä on web-linkki alla, jos joku haluaa hakea, saksankielinen pitkä opus. Tuolla jossain kohtaa oli niistä asennusasioista, niin siellä on niin kuin suurimpia vikoja on nimenomaan ne liitokset ja niiden asentaminen oikein. Ja nimenomaan näitä vikoja on ollut Saksassakin esimerkiksi ensimmäisen sukupolven laitteissa asennuksissa enemmän kuin näissä viimeisimmissä. Siellä on ollut vähän lapsuksia vielä laitteissa ja muissa. Ja täälläkin korostuu nimenomaan se, että se asennus pitäisi tehdä oikein, oikeilla välineillä, oikeilla kaapeleilla niin kuin täysin, jotta sitten se taas sinne teille niin kuin näkyisi oikein. Ja toki se havainnoiminen on se tosi tärkeä asia. Täällä puhutaan tämmöistä tasasähköpuolen kytkimistä, niin isommissa järjestelmissä välillä niitä käytetään ja niitä on jossain jopa niin kuin määritelty määräysten mukaan, niin oli jopa ollut sitä mieltä, että niistä pitäisi mahdollisimman paljon luopua, koska aina kun on yksi kytkin lisää, niin siellä on yksi vikapiste olemassa, ja jos se on tehty huonosti, huonolla välineellä, niin se saattaa aiheuttaa. Mutta TUVin mukaan niin sammutus tehdään ihan sillä tavalla kuin muutkin sähköiset kohteet, ja siihen pitää niin kuin sillä tavalla asennoitua. Tuossa näkyy nyt kuva niin kuin siitä, että siinä on valokaari kahden paneelin välissä, eli siinä on jo ne mustat johtimet nyt olemassa, mistä jo puhuttiinkin. Täällä on myöskin mainintaa siitä peittämisestä hankalaa. Jos se on märkä, se voisi johtaa vielä kaiken lisäksi sähköä. Vaahto ei näiden lähteiden mukaan pysy siinä päällä oikein. Sitten siellä on myöskin katolla niitä tasasähkökoteloita ja sitten siellä saattaa olla paljon kaapeleitakin pelkästään. Ei se riitä, että siellä on pelkästään iso jännite, vaan siellä se voi olla myöskin niin kuin paljon kaapeleita ja niiden näkeminen varmasti niissä olosuhteissa on hankalaa. Petri puhui vähän jo siitä keinovalostakin, eli se saattaa aiheuttaa häiriöitä. LEDit tosin eivät sitä tuotantoa niin kovinkaan paljon sitten aiheuta. Ja sitten vaurioituneet kaapelit. Tässä on ehkä yksi asia, mitä ei ole vielä mainittu, että jos oletetaan vaikka, että yön pimeinä tunteina me ollaan sammutettu joku järjestelmä ja kaikki on niin kuin saatu kondikseen, toki sinne varmaan niin kuin jälkivartiointia järjestetään, niin aurinkopaneeleiden kohdalla se tilanne saattaa olla sellainen, että kun aurinko lähtee aamulla taas paistamaan, ja niin kuin siellä Peten esityksestä muistetaan, että jo pienelläkin auringonpaisteella se jännite lähtee nousemaan, niin sinne saattaisi muodostua kipinöintiä niihin viallisiin järjestelmiin. Ja se saattaisi esimerkiksi jossain vanhassa saneerauskohteessa aiheuttaa jonkun purun uudelleen syttymisen ja sitä kautta niin kuin tekee. Että jos katsotaan tuota kuvaa, niin kuin tuommoinen hyvän näköinen valokaari tuossa, niin kyllä siellä semmoinen kuiva purumateriaali tai joku muu niin varmasti voi syttyä ja sen sammutuksen jälkeen niin varmasti sitä materiaalia löytyy sieltä paikan päältä. No, tässä on Prontosta otettua dataa vähän. Mari jo jonkin verran siellä puhuu rakennuspaloja, palovaaroja, vikaantumisia. Se data, mitä mä luin sieltä, niin kun mä en valitettavasti ihan täysin pääse sitä näkemään, mutta mä oon jonkin verran niin kun tehnyt lausuntoja eri paikkoihin ja pitkän aikaa ollut aurinkosähkön akustojen kanssa tekemisissä, laitevikojen kanssa tekemisissä, niin aika monessa niistä tapauksista mulla tuli semmoinen, että olisi kiva tietää vähän tarkemmin, nähdä valokuvia, nähdä semmoista dataa, että mikä sen vian oikeasti asetti, koska niissä oli monessa, esimerkiksi akustovikojen kohdalla, niin se akustovika saattaa sen selityksen perusteella olla myöskin se, että siellä on tapahtunut oikosulku akuston kaapeleissa, tai että siellä on asennuksessa ollut vikaa niin kuin liitoksissa tai muuta, ja se on lähtenyt niin kuin lämpenemään. Eli varsinkin niihin akustokaapeleihin kannattaa suhtautua, jos tilanne on sellainen, että niitä näkyy niin hyvinkin varovaisesti, koska se oikosulkuvirta akustossa on todella iso.
Ja nimenomaan nuo oikosulut vahingossa siellä niin voi aiheuttaa niitä tilanteita. Tässä Maripulu 80%, siinä Marin kohdalla oli myöskin vielä sitten ne kunnossapidon laiminlyönnit ja muut. Ja täällä on niin kuin asennusvirheistä tuon saksalaisen datan mukaan 55% ja laitevioista on 35%. Tämä on enemmän sellaista nimenomaan sen ensimmäisen sukupolven laitteisiin liittyvistä. Eli laitteet on kehittynyt hyvin paljon ja Suomesta on kuitenkin yleistynyt vasta tuossa joskus 2012 jälkeen enemmän. Sammutusturvallisuuteen toki sitten se, että ne väylät olisi hyvin merkattu, mistä te sitten sitä kohdetta lähestytte, eli ne merkinnät taas kuntoon ja ne olisi vapaana, paloluukut olisi auki ja siellä ei varsinkin isoilla kentillä niin olisi tilaa edetä. Isoilla katoilla varmaan se tilanne on pikkasen parempikin, että joissain tapauksissa että on osattu niin kuin katsoa niitä pienillä katoilla omakotitaloissa, niin, koska siellä se urakoitsijakenttäkin on vähän erilaista. Isoissa kohteissa yleensä on valveutuneita urakoitsijia ja parempaa suunnittelua. Pienemmissä kohteissa se saattaa olla hivenen villimpää ja se ei aina sitten se urakoitsijakaan ole ehkä niin vihkiytynyt siihen asennukseen kuin ehkä niissä isommissa kohteissa. Tasasähkökytkimiä ei noissa pienemmissä ihan usein käytetä, mutta isommissa järjestelmissä niitä on tosiaan olemassa ja niitäkin voitaisiin sitten poiskytkentään käyttää, jos niitä siellä löytyy. Tuossa on nyt vähän esimerkkinä vaan, että tuossa on semmoinen pieni kohde. Tämä ei missään nimessä ole huono kohde tai huonosti rakennettu, tai ei oikeastaan voikaan olla, koska se on meidän tekemä. Ja tässä on taas Napsolarin sivustolta niin isommasta kohteessa, ja tuolla nyt näkyy tämmöinen väyläkin, että missä pystyttäisiin liikkumaan, ja täällä on vähän huomioitu sitten niitä erilaisia rakennepaikkoja. Mutta tuommoisen kauppakeskuksenkin katolla niin helposti voi olla semmoinen 500-600 kilowattia paneelia. Tuommoisen pienkiinteistön katolla niin yleensä on 3-5, joissain tapauksissa voi olla vähän enemmän. Akustoja hyvin vähän tällä hetkellä. Tässä on oikeastaan meidän kampukselta niin kuin otettu semmoinen, en nyt väitä, että tämä on just se näkymä siitä teidän autosta, kun te sinne ajelette, kun meillä palaa. Toivottavasti sitä ei tapahdu ikinä kahville kyllä saatte tulla, mutta tässä nyt näkyy niin kuin tosiaan meidän päärakennus ja tuossa näkyy vähän näkymää, nätti kaunis aurinkoinen ilma, siellä aurinkopaneelit tuottaa hyvin meille sähköä. Tuossa me ollaan nyt etupihalla, toi nyt ei ole teidän nostolaite, mutta niin kuin periaatteessa tästä kun kaupan edessä seistään, niin tuosta ylös kun mennään tuon harjanteen yli, niin tuossa on meidän aurinkosähköjärjestelmät. Ja jos teidät tästä nyt nostettaisiin sinne ja just tässä pyörisitte tällä hetkellä, niin siinä ei valitettavasti ole kovin paljon mitään aurinkosähköjärjestelmän merkintöjä. Ne on tällä hetkellä kyllä työn alla ja ne korjataan. Mutta nyt jos joutuisitte sinne, niin siinä ei ole, ja kun nousi sitten tuosta harjanteen ylitte nostolaitteella, niin te koki sitten tällaisen näkymän siellä. Eli täys yllätys tulisi aivan varmasti. Se ohikulkija, joka tuosta nyt ohitse menisi, niin se ei olisi osannut kyllä teille sanoa yhtään mitään, ja ettekä olisi osannut varautuakaan siihen niin kuin yhtään. Tuolta löytyy koko video järjestelmän esittelemisestä, se on meidän tekemä, että sinne saa katsoa, jos haluaa tutustua koko järjestelmään. Tässä on, tuolla oli chatissakin jo mainintaa vähän näistä korteista. Tämä kortti on nyt esimerkkinä vaan tuolta Prismasta Raumalta. Täällä on ohjeistusta nimenomaan sieltä katolta, missä on järjestelmiä, mitkä jää jännitteisiksi, kun niitä sammutetaan, missä on keskukset, missä on inverterit, mistä ne löytyy, montako kappaletta, eli järjestelmän kuvaukset. Sitten täällä on yhteystietoja, perustietoja voimalaitoksesta, etc.
etc. Ja sitten sisältä voisi olla vielä, tämä on taas saksalaisesta, niin kaapelireitit, missä ne voisi löytyä, jos siellä on jotain muuta, mihin se tarvitsee tehdä se kuvaus. Meillä on työn alla niin kuin tämmöinen, eli tämmöinen olisi kaikista kohteista hyvä löytyy tarpeen vaatimilla lisäyksillä ja ohjeilla, mitä sitten siellä on. Mutta jos meidän laboratorion niin kuin hätäpysäytystä täytyisi niin kuin tehdä, ja me oltiin nyt äsken tuolla alueella suurin piirtein siinä sen nostolaitteen kanssa, ja mä olen näyttänyt tämän teidän esimiehille, että tiedetään, että tämä nyt on suurin piirtein ainakin oikein. Kommentoikaa, jos puhun väärin. Mutta tässä on niin kuin kauppakeskus löytyy tuossa on meidän iso laboratorio, täällä on muita opetustiloja takana, tuosta löytyy iso akorasali ja täällä on sitten se korkea rakennus. Ja jos pitäisi lähteä meidän sähkölaboratorioon kohti, niin täällä on oikeastaan 2 reittiä tältä puolelta. Tuossa on ove, mistä pääsee, ja tässä on ove. Tässä on toki sitten lasiseinää, että mä en usko, että se on teille ongelma, jos tarvii vähän oikoa. Ja tuolla me nähdään meidän hätäpysäytyspaikka käytännössä. Tähän on olemassa sähköyhtiön lupa, että meillä ei ole täällä ulkoseinällä mitään kytkimiä. Se ei tässä järjestelmässä ole valitettavasti mahdollista. Ja tuossa meillä nyt näkyy se keskuskaapista. Tämä samanmoinen kuva oli tuolla Petrillä olemassa. Mutta tästäkin nyt nähdään jo semmoinen haaste, että jos tässä ei ole selkeää ohjetta, tuolla näkyy niin kuin akustoa, tuossa on toinen akusto, tuossa on keskus tuolla näkyy turvakytki, joka menee katolle, eli jos me esimerkiksi käännetään 0–1 asentoon, ne kaikki katojärjestelmät pysähtyy. Anteeksi, ei ihan kaikki, tuossa on vielä K1, tuosta pysähtyy meidän tämmöinen tasasähköjärjestelmä, ja tuosta saadaan akusto tosiaan pois ja tuosta keskus. Eli nämä 5 kytkintä täytyisi meillä siellä labras käydä kääntämässä. Silloin se kattokin on jo melko turvallinen, mutta ei ihan täysin. Sitten me voitaisiin toinen, jos sinne vaikka esimerkiksi joku muut menee katolle niin tuossa on nimenomaan nyt se kohta, mistä suurin piirtein varmaan se nostolaite toisi. Tai tuolla näkyy tuommoiset pyöröportaat, missä on niin kuin metalliset tasot, josta tullaan tähän itse aurinkopaneelitasolle. Ja tuosta meiltä löytyy niin kuin tämän katon pääkytkin. Jos siellä alakerrassa ei ole käännetty sitä yhtä kytkintä 0-asentoon, niin täällä on kyllä sähköt. Joten varmuuden vuoksi toi on aina hyvä käydä vääntämässä tuosta pois. Ja kun me mennään sitten vähän vielä eteenpäin, niin tuosta löytyy yksi tasasähkökytkin ja tuosta yksi tasasähkökytkin. Niin noilla kytkimillä me saadaan rakenteiden sisään menevät. Eli täältä käytännössä menee tuosta kohtaa hyllyä tuonne meidän labraan, niin sieltä saadaan nuo jännitteiset kaapelit niin kuin pois rakenteista. Mutta sen jälkeen, että jos me nyt katsotaan tätä meidän järjestelmää, niin tuossa kun katsotte punaista jälkeen, niin kun me ollaan noin tasasähkökytkimet käännetty pois päältä, labraan ei mene enää tasasähkökaapeleita ja nuo inverterikin on pois, niin tuonne paneeleille jää käytännössä tuommoiselle alueelle noihin hyllyihin niin sähköt päälle. Ne kestää kyllä 80 astetta lämpötilaa, mutta ei ne nyt mitään tulen kestäviä ole, että se on niin kuin ihan selvä asia. Ne kaapelit, mitä äsken katsottiin, niin ne on tuommoisilla hyllyillä sinne laitettu, ne on irti tuolta alhaalta katosta. Tämä on tosiaan laskettu tämä katto, että tämä rakenne kestää ton, muistaakseni se oli joku 11 tonnia, mikä tuolle laskettiin painoa, mutta se jää sen alle. Ja tällaista tavallista rosterihyllyä. Tuolla näkyy se vaihtosähkökeskuksen kytkin. Siellä on kyllä tällaiset merkinnät olemassa, mutta toki se ohjeistus
mistä tietää mennä kääntämään, niin täytyy parantaa, eli toi nolla-asento. Ja tuossa näkyy samalla tämmöinen tasasähkökytkin, joka kannattaa kääntää auki, niin tuosta labraa menevät sähköt myöskin menee sitten tasasähköpuolelta pois. Tässä on vähän lehtijuttua tuolta Launeen Prismasta, en tiedä onko kuinka tuttu teille. Tuolla on myös Päijät-Hämeen pelastuslaitoksen sivuilla siitä juttua, mutta mennään tuonne Etelä-Suomen Sanomien sivuille. Ja nyt mä joudun jaon vaihtamaan pieni hetki. Eli jos nyt ei näy Launeen Prisma ja Etelä-Suomen Sanomat, niin hihkaskaapa taas. Eli sinne oli tuommoinen toistakymmentä paloyksikköä mennyt. Ja siellä oli katolla syttynyt niin kuin tulipalo ja tuossa näkyy sitä paikkaa. Ja sieltä oli ulkopuolella joku kävellyt, nähnyt savua katolla ja tehnyt hälytyksen sitten tuonne Päijät-Hämeen pelastuslaitokselle. Tuossa on niitä yksiköitä näkyy kuvissa sitä tilannetta niin kuin hoitamassa. Otan vielä vähän enemmän. Tuolla näkyy autoa sitten myöskin lisää ja tuolla on korilla menty katolle. Mutta tuossa näkyy nyt siinä on se niin sanotusti tilannepaikka. Eli jos me täältä nyt katsotaan, niin tuolla alakulmassa näkyy ensinnäkin niin tasasähkökaapeleita. Eli nämä tulee sieltä paneelikentältä ja ne on tuosta hyllyllä mennyt tähän hyllylle. Tässä on pääsääntöisesti tasasähköä ollut. Tuolla reunassa näkyy tuommoisia tasasähkökytkimiä ja sitten niitä on ollut myöskin tällä alueella. Ja tässä kohtaa on hyvin suurella todennäköisyydellä tullut ylilämpöä ja siellä on tasasähköpuolen kytkimissä tullut se ongelma päälle. Ja tästä se palo on sitten lähtenyt sit liikkeelle. Onneksi ei mennyt sitten itse kauppakeskuksen sisällä ja se saatiin hoidettua tässä, mutta kuitenkin tässä on ihan selkeä vien aiheuttaja tällä alueella. Palon syytutkija en toki ole, että niin pitkään en lähde. Mennään takaisin tuonne esitykseen. Nyt pitäisi olla taas siellä esityksessä takaisin. Tuossa meillä on vähän sit tulevia juttuja vielä niin kuin, mitä on niin kuin tekeillä. Ja tosiaan tässä on noin Motiva-hankkeet, meidän hankkeet. Sitten me kirjoitellaan vähän tuosta ST40, missä koitetaan huomioida tätä paloturvallisuuttakin vähän noille suunnittelijoille ja muita. Että tässä tämmöisellä eväillä oltaisiin. Näköjään meni vähän pitkäksi, mutta toivottavasti olette sitä mieltä, että tämä kannatti. Minä kiitän ja voidaan siirtyä kysymyksiin.